Joo. Kalkaus, mä en tiedä miten mä aloittaisin. No, heippa kaikille, tässä on tää mun videopostaus nytten. Pähkinä on nyt 1,5 kuukautta vanha ja ristieset meillä on nyt sitten alle 3 viikon päästä. Ja vauvan kanssa on nyt mennyt ihan hyvin lähtenyt arkirullaan. Et meillä oli tossa noin viikon verran tosi semmonen itkunen kausi, et en tiedä oliko vähän jotain flunssaa tai jotain, että me ollaan kaikki vähän kipeitä oltu. Ja yöt on mennyt hyvin, kerran ollaan nukuttu 6 tuntia jopa putkeen, se oli aivan ihanaa itselle. Että kun yöunet on sillä, että siinä joskus suurin piirtein 10 aikoihin niin nukahtaa ja sitten herää siinä 2-3 aikoihin syömään ja seuraavan kerran sitten aamulla 6-8 välillä, että ihan hyvin nukkuu. En kyllä muista, että koska olisin nukkunut varmaan vuosi sitten sillä niin kuin kokonaisia öitä. Joo, itse asiassa suurin piirtein joku vuosi sitten silloin, kun mulla oli vielä lääkitys noihin nivelkipuihin, niin olen nukkunut kokonaisia öitä, et ilman, että on tarvinnut herätä. Varsinkin toi loppuraskausaika oli sillä, että joutui niin kuin 0,5 tunnin välein vaihtamaan asentoa, että kun ei lonka kestänyt, se oli ihan jäätävä kipu. Mitäpäs muuta sitten? Pari viikkoa mä pystyin kantamaan tota vauvaa sillä, että mä pystyin sen pyllynkin peseen sit lavuaarilla. Ja sen jälkeen rupesi olemaan niin pahoja kipuja, että mulla meinasi kerran pettää käsi alta, kun mulla oli toi vauva niin kun makas tässä ranteen päällä, että kun oltiin pyllyä pesemässä. Niin sen jälkeen kerran oon yrittänyt saada pestyä, että vedin särkylääket naamaan ja yritin pestä, mutta ei sit oikein, ei niinku toi ranne anna periksi. Huomenna mulla on lääkäri sitten, missä käydään vähän läpi noita kipuja ja lääkityksiä ja sitten, että pistetäänkö mulle tonne reumapolille sitten lähetettä taas, että mitä katsotaan, että kun saan nyt nähdä. Neuvolalääkäri meillä on vasta 6. päivä ensi kuuta, eli just ennen ristiäisiä. En tiedä kirjoitinko mä en tainnut viime neuvolasta kirjoittaa, mä en oo ihan varma, mutta pituutta oli jo 51,5 senttiä. Ja painoa oli 3 kiloa 670 grammaa, että tosi hyvin niin noussut, että melkein kilo verran tullut siihen mennessä. Ja kun mä veikkaan, että se on varmaan jo jotain 54 senttiä saattaisi ihan hyvin olla. Mä vielä ole ehkä vähän liioiteltua, mutta kauhean nopeat kasvaa. Et mä ajattelin, että kun meillä on niin pieni tyttö ja se oli eka neuvolaan mennessä kasvanut vaan muutaman milli, että ei se kasva pituutta, että meille menee pitkään kaikki 50 senttiset vaatteet, niin ei kun nyt rupeaa 5-6 meneen. Markus käy koulussa. Silloin koulupäivät vaihtelee parista tunnista johonkin 8 tuntiin. Ja Reno on ottanut vauvan hienosti. Ei ole ollut mustasukkainen. Nyt vaan häiritsee toi valo. Haluatko mä puolikkaan tämän? No en halua. No niin, ollaan täysin luonnonvalossa. Niin, Reno ei ole ollut pahemmin mustasukkainen, että se on ihan hyvin ottanut vauvan, että mitä nyt välillä vähän yrittää saada huomioon. Tänään vaan tuossa kauppakäynniltä, kun tulin sitten pähkinän kanssa kotiin, niin Reno oli täällä syönyt 3 purkkia korvikkeita ja sit se oli ilmeisesti ollut pöydällä. Ja syönyt sitten, meillä on tää mun diukulhoni, minkä mä tein. Mulla oli tää täynnä keksiä, tää on ollut tässä keittiön pöydällä, niin se päätti sitten syödä kaikki keksit tästä. Tässä oli ihan siis niin kun, näin, niin saa nähdä minkälainen ripulikausi meille sitten tulee seuraavasta parista vuorokaudesta. Teitä varmaan kiinnostaa nuo vauvan asiat vähän enemmän. Mitäs mä siitä sitten kertoisin? On kauhean mekkokriisi tonne ristiäisiin. Mä en tiedä yhtään, että minkä mekon mä tuolle pienelle laittaisin. Kun mä ajattelin, että kai mun pitää jostain eBaystä tilata. Että mä oon Facebookin kirppisryhmät kolunneet ja tori.fi ja huutaneet yrittänyt löytää niin juhlamekkoa, mutta ei. En löydä niin yhtään mistään. Et en tiedä sitä, että mistä ihmiset yleensä ostaa vauvan juhlamekkoja? Mistä? Mä en löydä. Saa antaa vinkkejä, jos joku tietää. Okei, mulla on 2 56 senttistä mekkoa ja sitten yksi villamekko, missä ei ole sitä koko loppua. Se on se, minkä mä löysin tänään kirppikseltä. Mä käyn hakemassa ne mekot. Mä esittelen ne teille. Mulla ei ristiäisiin nyt ole mitään kunnon juhlamekkoa. Mutta mä löysin meidän tuolta vaatekasasta. Mä löysin tämmösen. Tämmönen ihan hento ruudullinen vaaleanpunainen mekko. Ja sitten tämmöteen. Tää on kyllä aika nukkaantunut jo. Tänään löytyi sitten tuolta kirpparilta tämmönen. Oli aivan pakko ottaa, tätä oli niin sulonen.
Tokihan noitkin saisi sitten pienellä vähän lisättyä jotain pitsiä johonkin helmaan tai tylliä tai jotain. Jos vaan löytyisi joku sopiva kangas. Saatte antaa mielipiteitä, että mikä noista on paras. Mä pistän niistä vielä erilliset kuvat tuohon alapuolelle vaikka. Niin. Toisenlaiset äidit-sarjan niin kuvaukset loppu. Eli me ollaan palattu nyt ihan niin kuin oikeasti normaaliin vauva-arkeen, että meillä ei ole kuvailuja enää. Mä vaan vähän jännittää, että millainen siitä meidän jaksossa tulee. Että siitä tulee varmaan aivan kamala, koska meillä oli nyt niin rauhallinen puoli vuotta, että ei meillä tapahtunut oikein mitään. Mä tuossa naureskelinkin äitille, että olisi nyt viime vuonna tullut sit kuvaamaan, että kun meillä oli sinne tonne mun kampaamon oli ne 2 murtoa, oli helmikuussa ja lokakuussa ja sitten mun viimevuotiseen kämppään, niin sen pihaan murtauduttiin joku 3 kertaa ja mulle rikottiin 1 aidanosa ja mun äidin autoon murtauduttiin, siltä vietiin lompakko ja jotain laukkuja tavaroita sieltä ja mun pikkusiskon pyörä pöllittiin ja mitäköhän kaikkea siinä oli, en mä muista. Mä en pysy paikoillani yhtään. Mistä mä puhuisin? Mä rupean repii hiuksia täällä. Niin. Vähän ajattelin, että sitten kun Markus on koulunsa käynyt, niin mä menisin opiskelemaan sitä ehkä kenties sisustusalaa. Mun mielestä sisustusassistentin tai somistajan homma voisi olla ihan kivaa. Mä ainakin tykkäsin Tiinaa autella, että se oli tosi mukava päivä kyllä. Että nämä videopostaukset saattaisi sinänsä olla helpompia tehdä nyt, kun on ollut kiireistä. Eli mä voin jatkossakin tehdä, että jos teitä kiinnostaa, tää nyt on vaan tämmönen alkukankea tylsä löpinä, kun ei ole mitään ihmeellistä selitettävää. Jos kiinnostaa, niin mä voin kyllä höpistää tälleen kameran edessä. Nopeampi tehdä tälleen tämmöisiä pikkukuulumisia, kun et kirjoittaisi. Ja siellä joku heräilee sitterissä, niin mä käyn hakemassa. Tässä tää meidän pieni iso neiti nyt on. Niin. Katsotaanko se sinne kameraan? No et kato, kun sä ihmettelet nyt jotain ihan muuta. Katseleeko se ikkuna? On kirkas valo. Voi ei. Kirkas valo on. Isi onkin koulussa nyt. No mistä se tulee, että automaattisesti pitää lässyttää, kun ottaa vauvan syliin? Voi ei. Tai opi varmaan ikinä puhuu normaalisti, jos me lässytään. Katsotaanko se sinne tietokoneelle? Huomaatko sä, että saa näytsiä? No kun nyt ihmetellään, että minkä takia pitää tulla tänne. No? Tämmönen äiti. Kulta. Ootko? Sulla on hiuksenpätkiä kuule. Hiuksenpätkiä on. Oliko huono asento? No. No niin. Nyt tuli. Katsotaanko se sinne vielä? No. Niin. Me taidetaan pitää pieni ruokapaussi nytten. Sanoitko sä heippa? Sanotko? Hei hei!